Mulle muuten oikeasti on tullut tänäänkin postia. Tosin posti on ollut sitä rataa, että sieltä tuli vakuutuslasku. Saatana. Ja Rontti jumalauta veti tuolta. Saatana. Se kiipee tonne hellalle vittu. Hyppää hellan päälle ja varastaa ruokaa. Mä sitä äsken komensin. Sain itse teosta kiinni. Ensin annoin sen kuppiin ruokaa ja se tietysti sitten sen söi ja sen jälkeen jumalauta piti lähteä varastelemaan. Mitähän tänne on tullut? Tänne on tullut vittu Alkon lahjakortti 10 euroa. Saatanasti kiitoksia. 10 Alkoon. Pasi Viheraho on sen verran juoppo, että se tarttisi tällaisia kortteja enemmänkin. Laadukkaisiin lähetyksiin Pasi Viheraholle viinaa. Tässä lukee hauskaa joulua, Pasi. Mitähän tässä tulee? Terveisin fani FPK:n ajoilta. Ai, joku fanitti mua sielläkin. No ei se mitään, hei. Hyvää joulua sullekin ja vitusti kiitoksia. Kiitoksia. Tää on tullut Turun postikeskuksen kautta. Toi on muuten harvinaista herkkua. Ennen vanhaahan ihmiset pysty tosta perkeleen postileimasta tosta noin kattelee, että mistä on aina milloinkin tullut mitä ja näin. Ja tämmöstä. Ja tällainen tapaus. Huomaatte sitten muuten, että mä oon lyhentänyt tätä persettä tässä naamassa huomattavasti enemmän kuin viimeksi. Mistä me löydetään TV-kaistan palveluita? Toimiiko meillä TV-kaistan palvelut? Meidän pitää 16. päivän salatut elimet ladata ihan noin niin kuin huvikseen. Miksi mä löydä sitä 16. päivää nyt, perkele? Siirryn nyt te. Minkä takia tää ei muuten ihan oikeesti sinne siirry? Nyt se siirtyy. Ja miksi tää aina vääntää tän 1-megaseksi, vaikka mä oon vittusen laittanut 2-megaseksi monta kertaa? Mä en mitään ihan älyttömän hyvää laatua vitti tuolta ladata, kun ei nää nyt saatana on niin. Ei näyttää niin justi ihan vittu. 10 uutiset vois kans kyllä ladata tänään. Jäi kattomatta. Jäi kattomatta. Missä meillä on salkkarit, saatana? Salkkarit tuolta tonne. Ja perkele noi 10 uutiset tuolta saatana TV-kaistapalvelusta. Koitetaan latasta vielä 10 uutiset. Mulla oli ihan vartavasti täällä kansio 10 uutiset. Nyt läks. Hei, kiitos lahjoituksesta.